No niin, Jumalan armoa ja rauhaa minunkin puolestani. Saadaan taas olla iankaikkisten asioiden äärellä ja saadaan tänäänkin odottaa sitä, mitä Jumala tekee ja haluaa vaikuttaa tässä tilaisuudessa meidän keskellä. Noustaanko vielä yhdessä rukoilemaan? Jeesus, kiitos siitä, että saadaan kääntyä tässä hetkessä, Jeesus, sun puoleen, Jeesus. Kiitos, Herra, niin kuin Kari tässä jo alussa sanoi, kiitos, että saat läsnä, Jeesus, tässä meidän keskellämme sun pyhän henkesi kautta, Jeesus. Ja kiitos, että mä saan pyytää sitä, Jeesus, että sä vaikutat sun hyvän tahtosi mukaan asioita, Jeesus, tässä hetkessä, Jeesus. Kiitos, saan pyytää sitä, Herra, että autat mua tässä hetkessä, Jeesus, tuon oikeat asiat, Jeesus, ja otat pois, Jeesus, mitä ei kuulu, Jeesus. Kiitos, Herra, että tämä hetki voisi, Jeesus, kirkastaa sua ja sun suuruutta, sun hyvyyttä, Jeesus, sun armoa, sun uskollisuutta, Jeesus, meitä kohtaan, Jeesus. Kiitos siitä, Jeesus, että näet jokaisen meidät, Jeesus, tässä salissa, Jeesus. Kiitos, Herra, että sä voit tänään puhua meidän sydämelle, Jeesus. Sä voit tänään kohdata, Jeesus. Sä voit tänään lohduttaa, nostaa, auttaa, kantaa, Jeesus. Meitä ihan jokaista, Jeesus, tämän elämän aikana. Tässä hetkessä juuri, Jeesus, sä tiedät, mitä me tarvitaan, Jeesus. Kiitos, että olet läsnä, Jeesus. Ja kiitos, että saadaan sulle kaikki kiitos, kunnia ja ylistys tuoda, Jeesus, sun nimessä. Amen. Istukaa, olkaa hyvä. Tänään on aiheena aihe, joka on hengen hedelmä luettelossa siellä galattalaiskirjeessä mainittu kuudentena. Muistaako joku ulkoa, mikä on kuudes hengen hedelmä mainittu? Kuudes hengen hedelmä on uskollisuus. Uskollisuus. Aloitetaan sillä, että mehän varmaan tiedämme ja muistamme sen Raamatusta monista kohtia, mikä on kaikkein suurin asia, että Jumala on uskollinen. Jumala on uskollinen. Tässä maailman ajassa tuntuu siltä, että vähemmän ja vähemmän löydämme mistään elämän alueelta uskollisuutta. Ja me uskovat ollaan tässä kuitenkin etuoikeutettuja tässäkin asiassa, koska Raamattu kertoo meille, että yksi Jumalan ominaisuuksista on uskollisuus. Uskollisuus. Hän ei jätä, ei hylkää omiaan milloinkaan, jos me ei häntä jätetä. Läpi kaiken elämän myrskyjen ja koettelemusten, ahdistusten, kiusausten, jopa lankeemusten, hän pysyy uskollisena. Vaikka me usein, itse ainakin, uskoisin, että sinäkin, koet itsesi heikoksi ja epäonnistuneeksi, se ei poista Jumalan uskollisuutta. Otetaan ihan muutama esimerkki Raamatusta tähän Jumalan uskollisuuteen. Niitä olisi kymmeniä ja kymmeniä. Toinen Mooseksen kirja 34 ja 6. Herra kulki Mooseksen editse ja huusi: Herra, Herra on laupias ja armahtavainen Jumala, suuri armossaan ja uskollisuudessaan. Valitusvirret 3:22-23. Herran armoaan, että me ole täysin tuhoutuneet, sillä hänen laupeutensa ei ole loppunut. Se on joka aamu uusi, ja suuri on hänen uskollisuutensa. Psalmeissa toistuu lukematon kerta tämä sama. Yksi esimerkki vain sieltä. Psalmi 105. Sillä Herra on hyvä, hänen armonsa pysyy ikuisesti, ja hänen uskollisuutensa polvesta polveen. Ensimmäinen korinttalaiskirja 10:13. Teitä ei ole kohdannut muu kuin inhimillinen kiusaus,
Jumala on uskollinen. Toinen kirja Tessalonikalaisille 3:3. Mutta Herra on uskollinen, ja hän on vahvistava teitä ja varjeleva teitä pahasta. Ja vielä Sakaria 8:8. Minä tuon heidät asumaan keskelle Jerusalemia. He ovat minun kansani ja minä olen heidän Jumalansa. Uskollinen ja vanhurskas. Israelin kansan kohdalla myös näemme hyvin Jumalan uskollisuuden. Sitten Jeesuksen uskollisuus. Hebrealaiskirja 2:17. Sen vuoksi hänen piti tulla kaikessa veljiensä kaltaiseksi, jotta hänestä tulisi laupias ja uskollinen ylipappi tehtävässään Jumalan edessä, ja hän voisi sovittaa kansan synnit. Tämä ehtoollispöytä tässä puhuu Jeesuksen uskollisuudesta. Filippiläiskirja 2:8-9. Hän nöyryytti itsensä ja oli kuuliainen, voitaisiin sanoa myös uskollinen. Oli kuuliainen kuolemaan asti, aina ristin kuolemaan asti. Sen tähden Jumala onkin korottanut hänet korkealle ja antanut hänelle nimen kaikkia muita nimiä korkeamman. Ja ilmestyskirja 19:11. Minä näin taivaan avoinna valkoisen hevosen, jonka selässä oli istuja. Hänen nimensä oli uskollinen ja totuudellinen, ja hän tuomitsee ja sotii vanhurskaasti. Meidän uskollisuus. Ilmestyskirjasta pari kohtaa. Ilmestyskirja 2:10. Ole uskollinen kuolemaan asti, niin minä annan sinulle elämän kruunun. Ole uskollinen kuolemaan asti. Ja ilmestyskirja 17:14. He sottivat karitsaa vastaan, mutta karitsa voittaa heidät, sillä hän on herrojen herra ja kuningasten kuningas. Ja hänen kanssaan voittavat kutsutut, valitut ja uskolliset. Uskollinen vaellus päättyy kerran taivaan kirkkauteen. Ollaan uskollisia. Vaelletaan koko elämä uskollisesti. Niin kuin täällä Karin tekstissä mainittiin. Ja Johannes hienosti toi myös 60 vuotta, hän on saanut olla uskollinen. Sitten oikeastaan se, mikä on ollut sydämellä erityisesti. Uskollisuus Jumalan palvelijana. Ja luetaan tähän kirje Efesolaisille 4:16. Efesolaiskirje 4:16. Hänessä, eli Jeesuksessa, koko ruumis yhteen liittyneenä ja koossa pysyen jokaisen jänteensä avulla kasvaa ja rakentuu rakkaudessa sen voiman mukaan, joka pastorilla on. Ei se niin tainnut mennä. Vaan joka kullakin ruumiin osalla on. Kullakin. Jokaisen jänteen ja joka kullakin on. Malcolm Heading sanoo näin eräässä puheessaan. Jumalan valtakunta kasvaa siinä määrin, kun jokainen uskova on uskollisesti mukana omalla paikallaan. Tässä samassa puheessa, joka on muutamia vuosia sitten puhuttu, hän kertoi esimerkin hänen seurakunnastaan.
Heillä oli 10 000 jäsentä seurakunnassa. Kuinka monta palkattua työntekijää heillä oli? 2. 10 000 jäsentä ja vain 2 palkattua työntekijää. 800 pienryhmää. Joka viikonloppuna oli 2000 ihmistä palveli erilaisissa palvelutehtävissä. Jokaisella jotain annettavaa. Jokaisen jänteen avulla ja kullakin ruumiin osalla. Mietin tähän esimerkiksi nuorten työtä, jossa saatiin olla mukana, olisikohan ollut toistakymmentä vuotta. Väkimäärä siinä heittelehti välillä tosi paljon. Oli ensin tätä vähän ehkä niin kuin mun ikää mukana ja sitten se väki muutti pois, meni naimisiin ja kaikkea muuta. Sitten alkoi uusi sukupolvi ja mukana oli 2 tai 3. Mutta jossain vaiheessa alkoi tulla lisää väkeä. Ja muutamien vuosien jälkeen saatiin kerralla kastaa 8. Minkä takia? Senkö takia, että meillä oli upeat puitteet täällä, tai mahtavia puhujia, tai laadukasta musiikkia, tai värivaloja, joita ei silloin vielä ollut. Minkä takia? Mä itse ajattelin, että suurin syy siihen oli. Meillä oli uskollisia esirukoilijoita. Ja sen lisäksi me pidettiin iltoja uskollisesti. Oli siellä väkeä kuinka paljon vai oliko vain tosi vähän. Uskollisia esirukoilijoita ja työtä tehtiin uskollisesti. Aina ei olisi huvittanut. Oli vastustusta, vaikeuksia. Monesti menisin heittää hanskatkin tiskiin, mutta jatkoimme kuitenkin. Siihen saakka, kunnes koettiin, että on aika irrottautua siitä. Ja sen jälkeen heti seuraavana vuonna mulla todettiinkin syöpä. Eli oli selkeä johdatus jäädä siitä pois silloin. Ei olisi pystytty tekemään sitä enää. Joten mitä piirrettä Jumala etsii omistaan? Mitä hän odottaa minulta, sinulta? Valtavaa puhetaitoa, laulutaitoa, kykyä evankelioida, karismaattisuutta, viisautta, koulutusta, mitä hän odottaa. Me voidaan usein itse kokea, tämäkin mä uskon, että monelle meistä tuttua, ettei meistä ole Jumalan palvelijoiksi, koska, ja sitten tulee miljoona asiaa, minkä takia meistä ei ole siihen. Mutta Jumala etsii vain yhtä piirrettä, jolloin me voidaan olla hänen käytettävissään. Hän etsii uskollisuutta. Uskollisuutta. Jumala etsii uskollisia sydämiä. Ja mä haluankin tänään kysyä itseltäni ja myös sinulta. Olenko uskollinen? Oletko sinä uskollinen? Olenko uskollinen Herran palvelija? Palvelenko Herraa uskollisesti? Mitä uskollisuus on? Tämä samainen Malcolm Headin määrittelee uskollisuuden näin. Uskollisuus on pitkä ajanjakso, jossa rakastat, kunnioitat, palvot, tottelet ja palvelet Jeesusta. Pitkä ajanjakso, jossa rakastat, kunnioitat, palvot, tottelet ja palvelet Jeesusta. Uskollisuus on pitkä ajanjakso, jossa osoitat luonteesi Jeesukselle. Ja uskolliset Jumala korottaa. Jeesus oli kuulijainen, uskollinen ja
sen sanottiin, ja sen tähden Jumala korotti hänet. Sen tähden. Jos me mietitään Paavalin elämää, mitä Jumala näki hänessä, miksi hänet otettiin hänen vahvaksi aseekseen? Puhetaidon vai ulkonäön takia, vai karismaattisuuden, vai menestyvän elämän takia, vai hänen taustansa takiako? Ei. Jumala havaitsi hänet uskolliseksi. 1 Timoteus 1:12. Minä kiitän Herramme Jeesusta Kristusta, joka on antanut minulle voimaa. Kiitän häntä siitä, että hän katsoi minut uskolliseksi ja asetti palvelukseensa. Paavali mainitsee kirjeissään useita uskon veljiä työtovereitaan. Minkä piirtejä hän mainitsee heissä? 1 Korinttolaiskirje 4:17. Timoteus, joka on minun rakas ja uskollinen poikani Herrassa. Efesolaiskirje 6:21. Tykikus, rakas veljeni ja uskollinen palvelija Herrassa. Kolossalaiskirje 1:17. Epafras, uskollinen Kristuksen palvelija. Onesimus, uskollinen ja rakas veli. Ei mainita, mikä oli heidän palvelutehtävä. Ei mainittu, mitä he olivat saaneet aikaan. Mainittiin vain, että he olivat uskollisia. Kaikkien kohdalla mainitaan uskollisuus. Ei heidän saavutuksia, ei lahjoja, kykyjä, armoitusta. Ainoastaan, että he olivat olleet uskollisia. Tästä ajasta vielä yksi esimerkki. Bill Wilson, New Yorkin pyhäkoulun perustaja ja vetäjä. Hän on pyhäkoulu New Yorkin slummissa ja nykyään ympäri maailmaakin. Tavoittaa 10 000 lapsia, laittanut henkensä alttiiksi. Hän on ammuttu, puukotettu. Ja silti hän tekee sitä työtä. Miksi? Hänen mottonsa on: sitoutuminen on suurempi kuin tunteet. Voitaisiin sanoa, uskollisuus on suurempi kuin tunteet. Hän tekee uskollisesti sitä työtä. Uskollisuus palvelutehtävässä, seurakunnan keskellä. Kun mä täältä katselen teitä, niin mä näen monia, jotka ovat vuosia, vuosikymmeniä palvelleet eri tehtävissä uskollisesti. Ja tänä päivänä mä kiitän Jumalaa siitä esimerkistä, jonka te olette antanut myös mulle. Ja rohkaissut minuakin pyrkimään siihen samaan. Sinun uskollisuutesi on ollut hienona esimerkkinä myös minulle. Missä ikinä tehtävässä ja toiminnassa oletkin ollut uskollisesti mukana. Tänään haluan rohkaista sua. Juuri sinulle Jumala sanoo: hyvä on sinä, hyvä ja uskollinen palvelija. Uskollisuus siinä, missä palvelet. Mittari ei ole tehtävä kuvassa. Palvelupaikkasi ei ratkaise, vaan uskollisuutesi määrä ja laatu. Vertaus palvelijoista löytyy Matteus 25:21. Pidempi vertaus, mutta vain yksi asia. Hänen herransa sanoi hänelle: hyvin tehty, sinä hyvä ja uskollinen palvelija. Vähässä olet ollut uskollinen, minä panen sinut paljon haltijaksi. Tule Herrasi ilojuhlaan. Uskollisuus ihan missä tahansa.
musiikissa, keittiöillä, ehtoollisen laittamissa. Tänään joku on uskoisesti laittanut meille ehtoollisen valmiiksi. Vahtimestarina, rukouksessa, esirukouksessa, lapsityössä, missä ikinä. Paikalla ei ole väliä. Jumala ei mittaa sitä sen paikan mukaan, vaan hän mittaa sen uskollisuuden mukaan, millä me palvellaan siinä paikassa, mihin meitä on kutsuttu. Uskollisuus on yhtä arvokasta Jumalan silmissä jokaisessa palvelupaikassa. Jokaisessa. Uskallan sanoa näinkin, että seurakunta voi menestyä vain, jos siellä on uskollisia palvelijoita. Uskolliset saavat nähdä voittoja Jumalan valtakunnassa. Uskollisille Jumala avaa uusia ovia. Uskollisille Jumala on uskollinen, niin psalmi 18:26 sanotaan. Jokaisen meidän uskollista palvelemista tarvitaan Jumalan valtakunnassa. Ja jokainen Jumalalle uskollinen palkitaan palvelupaikkaan katsomatta. Luukas 19:17. Kuningas sanoi hänelle, hyvä on sinä hyvä palvelija. Koska olet ollut vähimmässä uskollinen, saat hallita 10 kaupunkia. Jokaista uskollista palvelijaa Jumala käyttää tavalla tai toisella. Tavalla tai toisella. Jumala on uskollinen. Muistetaan tämä aina. Kaikissa elämäntilanteissa Jumala on uskollinen. Jeesus oli uskollinen. Sen tähden hänet korotettiin. Paavali kutsuttiin suureen tehtäväänsä, koska hänet havaittiin uskolliseksi. Olenko minä uskollinen? Oletko sinä uskollinen? Palvellaanko uskollisesti omalla paikallamme? Hedding määritteli uskollisuuden pitkäksi ajanjaksoksi, jossa uskova rakastaa, kunnioittaa, palvoo, tottelee ja palvelee Jumalaa. Jumalan valtakunta ei menesty ilman uskollisia palvelijoita. Uskollisille Jumala on uskollinen. Ja uskolliset palkitaan. Päätän ensimmäisen kirje korinttilaisille 4:1-2 jakeisiin. Pitäköön siis jokainen meitä Kristuksen palvelijoina ja Jumalan salaisuuksien taloudenhoitajina. Taloudenhoitajilta vaaditaan ennen muuta sitä, että heidät havaittaisiin uskollisiksi. Aamen.